Okay, so this is our vehicle, right? Previously, Hasa, we've been doing a lot of walking, so this year we decided why. On the front, you can see the night vision killers. Hopefully, you will never see them in action. Here we have enforced. What's that? I'm not sure. Support for the personnel, right? You can have like almost 3 guys, so 3, 6 in the back, 5 inside, 15, and minus tires, probably. So inside, commander's seat, couple of tablets, couple of radio stations, conditioner, GPS, all the stuff. Here you can open the windows, but due to the dust, if the conditioner don't work, you can open this window. Yeah, but if the dust flies in, we will see. Now, here, couple guys can sit here, more or less equipped, enough room. So later on, we're gonna be installing the machine gun. So the whole thingy moves, rotates, right? Some more lights on top. What else? Lights on the side. Наш отличник. Yes. 6 personnel. 2. The mirror. This way, right? This whole club. What else? Yeah, you need to load it. A lot of rich people owning the gas-based ones. And that's generally anything else. Anything else? No. So, first time we will see it in action. See you on the battlefield. So, we have a Citroën Berlinga passenger type. We remove all seats from back and make some chairs, and after we put this thing to make it cleaning vehicle like this. Meillä on tässä 05 vuoden transporteri. Siellä on alkuperäinen valkoinen maali, tuolta vähän näkyy alta, siihen on vedetty vihreätä päälle ja sit siihen on asennettu kaikki tarpeellinen. Tonne me saadaan raatorätit näkyviin. Nui. Sitten meillä ei töötti toimi, niin sitten meillä on tommonen sitä varten. Täällä on vähän istumatilaa. Kyllä tänne 10 joukkoa pystyy laittamaan. Sitten siellä on surullisen kuuluisa ilmastointilaite. Tuolla on putkeen laitettu vähän reikää ja siellä tulee sitten hiukan sillai ilmavirtaa, mutta mitään oikeata ilmastointiahan siellä ei oo. Ja kyllä siellä hiki tulee. Mitäs tästä vielä sanois? Hyvin se on toiminut nyt. Mä oon 3-4 kertaa silloin ollut reissussa. Ihan hienosti palvellut. Joka vuosi sitä joutuu kaiken näköistä tekemään ja korjaamaan, mutta joo. Hei! Meemiskuorista. Tässä on meidän touhu Terrano. Se on 96 vuoden Nissani Terrano 2, jota on vanha metsästysauto. Halvalla saatiin, nopeasti tehtiin. Jeesuksena lisävaloa. Mä oon putkimies, niin IV-kanavasta tehtiin tornia. Parempaa ei ole kellään tähän mennessä mun mielestäni ollut. Että pyörii hyvin ja tornissa on PKM, joka on rakennettu aivan viimeisen päälle. Polarstarit ja kaikki. Valoa kaikkialla aivan Jeesuksena.
niin kuin näkyy. Onko siellä ilmastointia? Ilmastointia ei ole. Ja viimeisiään auto vetelee, että tämä on viimeinen vuosi, kun tämä auto pääsee näihin peleihin. Että tuo. Nämä on aika raakoja pelejä näille autoille, että näitä kerran vuoteen pistää auton päälle, niin ei se kauaa kestää. Ja hyvin on pelannut, vähän on renkaita puhjennut ja tällaista, mutta paikkaahan niihin saa. Ja mitähän muuta siitä puhuisi. Kyllä tällä joka vuosi, mitä täällä on pelattu, niin aina on saatu jotain hämminkiä aikaan, että tätä uskaltaa ajaa tuonne mettään. Moni ei niin, no täällä nyt ei saa tänä vuonna ajaa mettään, mutta meidän tuo kuski, niin se on semmoinen, se on aina täällä aivan missä sattuu, että ne ei niillä Sisu ja Patrian vehkeellä uskaltanut perään tulla. Niin. Mitään muuta ihmeellistä siinä ei ole, että aivan perusauto. Mutta hyvä, suosittelen Nissaneita. Joka vuosi saatu leimakin siinä. Joka vuosi. Tieliikenne laillinen. Parasjoillahan siitä tuli komea suihkulähde kerran. Niin joo, juu. Keitti lämmitysnesteet, tai jäähdytysneste keitti hyppäs, mihin se kansillinen, tai korkki hyppäsi 2 metriä ilmaan, konepeltiin osui onneksi. Ei tarvinnut lähteä mettästä etsimään, mutta perusvikoja, mitä näissä niin jokaisella melkein täällä on, jotka tänne rakentaa pelkästään yhden auton. Että vähän tämmönen, mutta kyllä se ei tänne viitti kallista tuoda. Joo, tää on ollut jonkun pikku prinsessa skootteri ja halvalla osti, kun sain nettimotosta ja mitä siihen on laitettu nyt pelejä varten, on tietysti hienot teippaukset ja maali. Siellä on jätetty teipitkin tuolta tonne maalien alle ja toi on ehkä niinku paras toi pääkallo, sekin on Temusta 2 eurolla ostettu. Että budjetti on ollut semmonen 250 ja siinä on aika hyvin pysytty ja tää on ehkä niinku meidän oman tiimin semmonen läppä enemmänkin, että ollaan niinku Koististen tiimi, niin Koististen kikkailuskopaus täällä pääsee kikkailemaan jotain tuolla kentällä, jos pääsee. Ja ehkä tärkein, oma tytön tekemä avaimen perä, mikä piti ottaa pelin mukaan sitten ajoneuvoa, muuten ei päässyt lähtemään. Ja tietysti täällä rekisterin kilvessäkin löytyy timanttia. Ja ei me osaa enempää sanoa. Mites nyt kun tulee osumia, niin onko Paladini vai Kuula, kumpaa enemmän tulee vastaan? No, kyllä se vielä Kuulaa tällä hetkellä ollut. Mä oon nyt toivonut tää ekan rundin jälkeen, mitä tässä nyt kävi kentällä, että mielellään ei tulisi sitä Paladinia, mutta ei sitä ikinä tiedä sieltä. Mikä se on huippunopeus? Asfaltilla vähän alamäkeä 60. 0-30 kiihtyvyys. Siinä menee hetki minulla. En oo mitään, mutta hetki menee. Kyllä kentällä pääsi kaikki mäet ylös, mitä tässä oli vähän isompia hiekkamäkiä. Välillä meni vähän sutaa, kun piti laittaa nastakumit alle, että olisi vähän ollut pintaa, mutta nyt mennään katukumeilla tuolla hiekalla. Niin no, ei se. Hyvän näköinen peli. Onko sillä nimi? Se on kikkailuskopa. Kikkailuskopa. Kyllä. Tää peili ehkä kertoo niinku kaiken, että tää on tämmönen ei mitään. Komea. Kiitoksia. Se kerää hyvin hymyä tuolla kentällä. No niin, terve vaan kaikille. Esitellään Sisu SK 181 vuosimalli 93. Jääkäriprikaatin vanha vehje. Tuli ostettua vuosi sitten. Ei tullut suoraan huutokaupasta, vaan toiselta harrastajalta, mitä loppui vähän aika kesken. Niin otin vähän parempiin käsiin sitten hoitoon. Ei nyt oikeastaan mitään sen ihmeempää, niin kuin keulassa lukee 4x4, eli kytkettävä etuveto löytyy, nelivetovehje. Lukot löytyy molemmilta akseleilta. Ainoa vika, mikä käytännössä on sitten se, että jos ajetaan syvälle suohon ja jontkaan, niin ei ole vinssiä, millä kinata se ylös sieltä. Siitä joutuu jumppaamaan vähän fyysisesti. Joskus aikanaan tehtaalla on ollut 185 kilowattia, 252 heppaa, 920 newtonia vääntöä. Kyllä sillä pääsee ja tietysti nyt kun sen verran uusi vehje ja Intiltä tuli, niin piti rajoittaa se, että ei pääse yli 90. Muuten menee ihan hyvää laukkaakin tuolla maantiellä, niin pääsee vähän tänne kauemmaskin mättämään peleihin.
Ihmeempiä tähän ei ole tehty vielä. Tietysti koska siinä on Valmetin moottori, niin kaikki tietää, ketkä on PVn puolella tällaista ajanut, että sehän ei talvella ihan hirveän hyvin käynnisty, niin V-vasto siihen nyt on laitettu, niin päästään talvellakin johonkin lähtemään ilman, että tulee omasuoja savua hirveästi. Takana ei ihmeempää ole. Saadaan miehistöä kuskattua kyytiin, sinne varmaan mukavasti menee semmonen 30 ukkeli ja akkelia. Jos menee sylikkäin, niin sit saadaan enemmänkin, mutta nyt tässä Battle Groupissa meillä on ideana käytännössä toimia pääasiassa helikopteritehtävissä ja kuskailla porukkaa sitten taistelutantereille ja sieltä takaisin. Eipä siinä oikeastaan sen ihmeessä. Tulkaa nykimään hihasta, jos tulee jotain kysyttävää, niin kerrotaan kyllä. Kiitos. No niin, tässä on Toi 61, 87 ja ostettu 2-3 kuukautta sitten ja tänne tapahtumaan varten juurikin. Koettu saada kuosia. Ei saatu leimalle vielä vietyä. Oli vähän kommervenkkejä ja nytkin on sähköt vähän hukassa taas. Niitä oli just piimässä. Ja 4 litran turbodieseli ajettu 518 000. Ei tunnu oikeastaan missään. Kehrää kauniisti ja vääntöä löytyy. Huippunopeus yli 80 voi ajaa. Alkaa vatkaamaan aika rajusti. Tänne mahtuu varmaan 8 ukkoa aika näppärästi sisälle. Ja mitäpä muuta. Ruosteita on saanut hitsata, koska lantikka on aina lantikka ja Toyota saa liikkumaan hitsauskoneella. Eipä siinä oikeastaan kummosempaa. Toki meidän pitää vielä laturi korjaa tuolta, että se ei lataa tällä hetkellä. Niin meillä on tämmönen pienmuotoinen operaatio vielä tässä käynnissä. Ja entinen Citymasturi. Tykkitorni, missä on koko ja tuo PST. Ja kyllä sinne muutama kaveri mahtuu takakonttiin ja mitä mä siinä nyt sitten enemmän kerron. Menee sinne missä käsketään menemään. Joo, siellä on valo joka suuntaan. No, monta sukkaa mahtuu sisälle? No, on siellä yli 10 henkeäkin ollut joskus ihan kuljetuksessa. Et sinne sopiva hyvä on sillain 5 miehen auto. Keula on kokonaan itse tehty 3 ja 6 millin pelli. Siinä on tukevat kiinnityspisteet, mistä saa sit vaikka koko auto riippumaan puuhun, jos vaan löytyy tarpeeksi vahva puu. Snorkkeli löytyy, että sen kanssa pystyy ihan oikeet menemään niin kuin tuon katorajan vettä. On kyllä ajettukin sillä lailla, että on menty sillä lailla tämmöistä rapakosta, että on oven puolen väliin ollut. Farmaritukki löytyy, se on siellä koko ajan vakinaskin ja lapiot ja pensselit. So it was painted 2 days before the game. It was completely destroyed. Here is the hole, like this size, actually. So we painted out, and that's basically it. That's our first game vehicle. What model was it? It is Nissan Terrana 2, Okay. 98.